Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Kuten tuossa aiemmalla videolla kerroin, niin ajelin 2 vuotta niin sanotulla hullaripösöllä Bolttia tässä pääkaupunkiseudulla. Se palveli hyvin, eikä mulla ollut pakottavaa tarvetta hankkiutua siitä eroon. Siinä oli kuitenkin muutama fundamenttiongelma, joiden vuoksi mä halusin nyt uuden auton. Taustalla oikeastaan on se, että haluan palvella asiakkaita paremmin. Ykkösongelma oli se, että se auto oli yksinkertaisesti pieni. Jos sinne takapenkille ahtautui 3 aikuista ihmistä, niin siellä ei todellakaan ollut mukavaa enää kenelläkään. Sen lisäksi se takakontti oli pieni, joten joskus joutuu käyttämään melkoisesti aikaa, jotta sai matkatavarat mukavasti kyytiin. Pahin yhdistelmä oli se, jos monta ihmistä haluaa esimerkiksi lentokentälle ja heillä on paljon tavaraa mukana. Boltissa katteet ja liikevaihto jää pieniksi, joten pitää tosi tarkkaan miettiä, millaisen auton ostaa. Siinä siis pitäisi optimoida ensinnäkin halpa hankintahinta, mutta myös halvat käyttökustannukset. Tuo hullaripösö oli hankintahinnaltaan mielestäni liian kallis, mutta käyttökustannukset olivat maltilliset, koska se oli sähköauto ja pystyn kotona lataamaan autoa varsin kohtuullisella hinnalla. Olin ostanut sen auton juuri siihen pahimpaan sähköautobuum-hintaan. Tarkoitus oli ostaa uusi käytetty auto. Mä asetin uudelle autolle muutamia kriteerejä. Siinä pitää olla isompi akku kuin nykyisessä autossa. Tavara- ja matkustajatilojen pitää olla isommat kuin mun pösössä. Akku pitää olla isompi ja listahinta siinä pitää olla vähän alle tai päälle 2 tonnia. En ole merkkiuskollinen, joten periaatteessa olin valmis valkkaamaan minkä merkin tahansa. Ennen pösön myyntiä käytin sen ammattimaisessa sisä- ja ulkotilapesussa. Teetin sille myös Avilon pikatestin, jonka tulos oli muuten itse asiassa aika hyvä, 91/100. Laitoin sen nettiautoon todella kilpailukykyisen hintaan myyntiin ja tarkoitus oli laittaa se myös autoveksiin, mutta en oikeastaan kerennyt sitä laittamaan, koska siitä oli kiinnostunut yksityinen henkilö, joka sitten lopulta ostikin sen pois. Kävin koeajamassa yhtä Volkswagen ID4 ja ranskalaisen autoon tottuneena se tuntui kaikkiaan todella tylsältä autolta. Ja toisaalta siinä kyseisessä yksilössä ei ollut esimerkiksi peruutuskameraa, johon mä olin tykästynyt. Ja kaupunkiajossa joudutaan menemään välillä hyvin ahtaisiin väleihin ja se on ihan kiva toiminto, että näkee mitä siellä takana on. Mutta tietysti kun tarkoitus oli hakea ennen kaikkea työkalua Bolt-toimintaan, niin Volkswagenin tylsyys ei voi olla ainut peruste sen hylkäämiseen. Löysin auton, joka on tiloiltaan hieman isompi kuin Volkswagen ID4. Se oli 2 tonnia halvempi, takuuta huomattavasti enemmän sekä akulla että muilla osilla. Ja tällä autolla oli ajettu suunnilleen puolet vähemmän kuin koeajamallani ID4. Miinuspuolena on hieman pienempi akku, siis 70 kilowattituntia, ja harvinaisuus automerkkinä Suomessa, jolloin huoltopalveluiden saanti voi olla vaikeampaa. Koko automallin maahantuonti on lopetettu, ja se tietty herättää vähän kysymyksiä, eikä sekään tee hyvää jälleenmyyntiarvolle, että sähköauto maestro Harri Salo meni haukkumaan sen automallin melko lyttyyn pienien puutteiden vuoksi, tai pienin. Kyseessä on auto, jota vielä 2 vuotta sitten myytiin suunnilleen 50 tonnilla. Ilmeisesti maahantuoja huomasi, että ne eivät mene kaupaksi ja hinta pudotettiinkin jonnekin 35 tonnin paikkeilla. Nyt mä ostin siis 60 000 kilometriä ajatun auton reilulla 20 tonnilla. Kyseessä on siis Maxus Unique 6. Jonkun verran noita näkee tässä pääkaupunkiseudulla taksikäytössä, mutta muuten varsin vähän myyty auto Suomessa. Yksi asia, mihin Harri Salo kiinnitti huomiota, on se, että tuossa Maxus Unique 6 autossa ei ole RDS-radioa, eli auton käyttäjän olisi hyvä tietää tykkäämänsä radiokanavan käyttämä taajuus. Kieltämättä se on puute taksikäytössä, mutta toisaalta entistä enemmän on myös niitä asiakkaita, jotka kysyy, että voiko soittaa musiikkia omasta puhelimestaan. Mulle se on ok, mutta kyllähän siitä aina pientä säätöä tulee, kun asiakkaan puhelinta liitetään auton Bluetooth-järjestelmään. Älkää kysykö miksi, mutta se on usein rap-musiikin ystävä, joka haluaa kuunnella omaa musaa puhelimestaan.
Kiinalaisen auton ostaessa törmää aina moraalikeskusteluihin. Oliko mä nyt henkilökohtaisesti vastuussa uiguurien keskitysleireistä Kiinassa? Mä myönnän, että tässä on hieman jännitteinen suhde mun oman moraalin kanssa, mutta toisaalta ajattelen niin, että katsotte melkein mitä tahansa kodin elektroniikkaa, niin se on valmistettu Kiinassa. Mutta lähdetään katsomaan tarkemmin, millainen auto sitä tuli ostettua. No niin, katsotaan sitten vähän tarkemmin, miltä tämä maksus näyttää. Ekana katsotaan tämä latausportti tästä näin. Tässähän latausominaisuudet ei ollut kovin kummoset, mutta tätä autoa ostaessa mä tiesin jo, että ei ne kovin kummoset tule olemaan. Mullahan on tarkoitus ladata autoa niin kuin yön yli yön aikana ja se niin kuin lähtökohtaisesti riittää mulle, koska mun ajosuorite on siinä 100 kilsan paikkeilla vuorokaudessa yleensä. Niin se riittää. Mutta jos ei se riitä, niin sitten täydentää jossain muualla. Mutta näin. En tiedä, onko tämä ollut alun perin tällainen irtonainen nämä suojanamiskat, mutta nyt ne on ainakin irti, että ne on aika tiukat. Tässä menee hetki aikaa, ne saa tungettua tänne kunnolla. On kyllä tiiviit, ettei ainakaan vettä mene sinne hirveästi tuon ansiosta. Mennään sitten, hypätään toi repsikan penkki pois ja hypätään heti tänne matkustajan paikalle. Tää on se yleisin paikka, mihin matkustajat yleensä hyppää. Tää on itse asiassa eka kerta, kun mä istun täällä ylipäätänsä täällä näin. Jalkatilaa täällä näyttää olla vähän jäätävän paljon. Harri Salo taisi sanoa, että tässä on ehkä jopa hukkatilaa, niin paljon tästä tilaa, mutta mun on vaikea sanoa, että näin niin kuin Boltin näkökulmasta, että siinä olisi Boltti-kuljettajan näkökulmasta, että siinä olisi hirveästi hukkatilaa, koska ihmisillä on aina jotain nyssäköitä tai milloin mitäkin matkatavaraa, millä sitten niin saa miettiä niin paikkaa. Niin yksi hyvä paikka on aina sitten täällä jalkatilassa, jos ei haluta tuonne taakse laittaa mitään. Tuolla näyttää olevan jotain. Tuolla on USB-latausportti ja sitten täällä on joku tämmönen perinteinen tupakan sytytin kanssa, että siihen saa periaatteessa toisen latausportin, jos aina silloin täällä on niitä asiakkaita, jotka on ihan pulassa, kun heillä on puhelimista akku loppu, niin ne kysyy, että onko jotain latauskaapelia, tai usein niillä on kyllä itsellään omat latauskaapelit, mutta ne haluaa vaan sitten latailla, niin tuo näyttää olevan 5 volttinen, että sieltä ei nyt hirveästi, niin siis hetkinen volttinen, eikä wattinen. Mä oletan, että tuolta ei kovin tehokkaasti sähköä kyllä tule, mutta usein se asiakkaalle riittää se, että ne saa nyt sen jonkun puhelun soitettua tai sitten joku appia käyttää, että saa niin kuin jonkun viestin laitettua, että usein nyt ei tarvitsekaan saada puhelimeen sen suuremmin ladattua. Joo. Tässäkin sähköautolle tyypillisesti niin jalat jää kyllä vähän roikkumaan tänne, että nämä reidet ei saa hirveästi tukea, että tässäkin mielellään sitten rupeaa näköjään meikäläinenkin tämmöiseen manspreadingiin. Mutta ei se mitään, tänne jalat saa tänne etupenkin alle ihan kivasti kanssa, että se pystyy tällainen kai tästä kohtuullisen matkustusasennossa sitten saa. Tietysti jos täällä on 3 aikuista takapenkillä, mikä on kyllä aika harvinaista, että on, niin sitten kyllä täällä ei ehkä hirveästi niin kuin manspreadailla. Katsotaan sitten toi takakontti. Tää ehkä vähän oudosti avataan tää takakontti painamalla tästä näin. Noin. Ja toisin kuin siinä mun edellisessä pösössä, niin tässä tää aukeaa niin kuin sähköisesti. Tää on ihan jäätävän iso, ainakin mun mittakaavassa. Muistaakseni joku 7,5 litraa taisi olla tää peräkontin koko. Ja sitten tää on jaettu niin kuin 2 osaan, että täällä on tää tämmönen välilevy. Tuossa on nyt reppuja tuollaista, niin vähän vaikea nostaa tätä välilevyä, mutta siellä on niin kuin hyvin paljon tilaa myös tuolla välilevyalaa. Että mä voin esimerkiksi lasten semmoisen korokeistuimen laittaa sinne sitten jemmaan, ettei se ole tässä pyörimässä. Myöskin mahdollisesti oman reppuni tulen sinne sitten jatkossa laittamaan tuonne piiloon, niin ei asiakkaiden tarvitse ihmetellä mun reppua. Se oli semmonen.
käydään ehkä katsoa vielä miltä tää on niinku tuntunut ajaa. Mulla on nyt tässä niinku 2-3 päivää ajokokemusta tästä. Tässä on pakko myöntää, että on vähän sellainen tilanne, että niinku B- ja C-luokan osista, niin että se kyllä kasaa niinku A-luokan autoa. Tässä ei välttämättä niinku autovalmistajalla ole niinku kunnianhimo ollut hirveän korkealla, kun tätä on tehty. Tässä on adaptiivinen vakionopeuden säädin, mutta se on ehkä semmoinen levoton. Toisin kuin siinä pösössä se mun pösö piti sen halutun nopeuden, niin se aika hyvin niin tässä tää niinku vähän sillä elää. Et jos mä oon laittanut siihen vaikka 100 tai 105, niin se niinku koko ajan niinku seilaa sen 105 tai sen asetetun arvon niinku molemmin puolin. Että se ei oikein löydä se. Ja kyse ei ole siitä, että se siitä adaptiivisuudesta, että vaikka niinku kaikki kadut olisi ihan tyhjiä, niin silti se aavistuksen seilaa. Mä en tiedä onko se joku järkevä selitys, että säästääkö se ehkä sähköä sillä, että se ei niin orjallisesti noudata sitä tiettyä asetettua nopeutta. Kertokaa tuolla videon kommenteissa, jos tiedätte tarkemmin siitä. Jonkin verran tässä on ajomelua, että se väittäisin, että on vähän meluisampi kuin se mun pösö. Näistä penkistä on vielä sanottava, että säätöjä kyllä löytyy, mutta en ole ihan varma, että onko tämä nyt ihan markkinoiden parhaat penkit, että välillä istuminen ei välttämättä ole ihan niinku täydellistä tässä. Mutta kuten sanottua, mä oon katsonut tähän autoon liittyviä niinku koeajovideoita ja nämä ei niinku tullut mulle yllätyksenä. Et mä sanoisin, että nämä on niinku aika hyvin kompensoitu siinä hinnassa, mitä mä tästä autosta maksoin lopulta. Että katsotaan nyt, kuinka kauan mä täällä ajelen. Tän hetken ajatus on, mä joku parisen vuotta ehkä ajelen. Tai sitten mä ajan tää ihan paalaimeen asti, katsotaan. Että tää on niinku sähköautoksi. Niin kuin tuossa videon alkupuolella sanoin, niin mä kävin yhtä ID4 ajamassa. Sillä oli ajettu yli tuplat siihen, mitä täällä. Siis sillä oli jotain 120 000 muistaakseni ajettu. Se oli kalliimpi kuin tämä. Ja täällä on ajettu nyt reilu 65. Ja mä uskon, että täällä on vielä paljon kilometrejä jäljellä. Me nähdään ensi videolla. Moi!